Lauantai-aamu on vielä kohtuullisen pimeä, mutta tiedätkö, minulla on tässä omenakakkua ja päällä vaniljakastiketta. Tämä itse tehty omenakakku, kyllä tämä lauantai-päivän kruunaa. No, aamupalalla minulla on tuttuun tapaan tässä myöskin tämä iso kirja Raamattu. Viime aikoina olen puhunut näissä videoissa pyhästä hengestä, pyhän hengen lahjoista, armolahjoista. Nämä asiat saattaa olla aika vieraita monille kristityille. Siksi Paavali ensi korinttilaisille kirjoitti, että minä tahdon teidän olevan selvillä näistä asioista. Ja sitten hän selosti. Ja jos haluaa päästä selville näistä asioista, niin oikeastaan on ihan pakko lukea apostolien teot Raamatusta ja sitten vaikkapa tuota ensimmäistä korinttilaiskirjettä, niin ainakin tietoa jonkin verran saa. Sitten ollaan vielä jonkin matkan päässä siitä omasta kokemuksesta näistä asioista. No, niin kuin muistat, Jeesus sanoi niille opetuslapsilleen juuri siinä vähän ennen taivaaseen ottamistaan, että te saatte voiman, kun pyhä henki tulee teihin. Se voiman saaminen mullisti noiden opetuslasten elämän. Seuraavassa luussa sen alussa, siis apostolien tekojen toisessa luvussa, sitten puhutaan näistä opetuslapsista, että he tulivat täyteen pyhää henkeä ja alkoivat puhua eri kielillä sitä, mitä henki antoi heille puhuttavaksi. Tämä oli se ensimmäisten opetuslasten kokemus. Mutta tiedätkö, että vielä tänä aikana kaikkialla maailmassa Jeesukseen uskovat kristityt voivat kokea jotakin samaa. Tulla täyteen pyhää henkeä ja saada Jumalalta armolahjoja. No, armolahjat ovat jotakin sellaista Jumalalta saatua, mitä ei voi itse opetella. Ne ei tule muuten kuin Jumalalta saatuna, kun puhutaan kielillä puhumisen lahjasta, yhtenä esimerkkinä. Eli on kysymys siitä, että kristitty saa onko rukous kielekseen sellaisen kielen, jota hän ei ole koskaan opetellut, eikä hän luonnollisesti sitä osaisi, mutta Jumalalta saatuna se vain lähtee toimimaan. Aina joskus on tilanteita, jossa tämä kielillä puhuminen saattaa olla jotakin ymmärrettävää kieltä, niin kuin tässä apostolien tekojen toisessa luvussa se kerrotaan. Mutta sitten aika usein ja useimmiten se on kieltä, jota kukaan ei ymmärrä. Ja siitä sitten siellä korinttilaiskirjeessä Paavali puhuu, että tällainen ihminen puhuu Jumalalle salaisuuksia. Meneekö yli ymmärryksen? Saattaapa hyvinkin mennä. Mutta aika paljon tässä maailmassa on asioita, joita me emme ymmärrä, mutta siitä huolimatta me elämme niiden keskellä ja ne ovat totta. Luenpa täältä korinttilaiskirjeestä vielä jonkun jakeen tähän tästä aiheesta. Ensimmäinen korinttolaiskirja 14. luku puhuu Paavalista. Paavali kirjoittaa. Paavalihan oli ja on edelleenkin kristillisen usko yksi arvostetuimpia ihmisiä siinä mielessä, että hän kirjoitti noita opetuskirjeitä, joita joka aika luetaan kirkoissa ja seurakunnissa ja omenapiirakan kanssa kahvipöydissä. Mitä tuo Paavali sanoi tuosta kielillä puhumisen lahjasta? Hän sanoi, että minä puhun kielillä enemmän kuin kukaan teistä ja kiitän siitä Jumalaa. Näin ensimmäinen korinttolaiskirja 14 ja 18. Hän sanoi puhuvansa enemmän kuin kukaan teistä. Se osoittaa sitä, että kuinka Paavali arvosti tuota lahjaa. Kuinka hän piti sitä tarpeellisena. Ehkä se vähän oli sellainen maininta tuossa tekstissä, jolla hän halusi rohkaista ja yllyttää noita korinttolaisia käyttämään tuota lahjaansa enemmän. Korinttolaisetkin olivat tuon lahjan kokeneet. Ja niinpä sitten Paavali sanoi, että kun te kerran tavoittelette henkilahjoja, niin pyrkikää saamaan niitä runsain määrin seurakunnan rakentamiseksi. Siinä pitäisi olla se suunta. Ja vielä tuosta kielillä puhumisesta, 14 ja 2.
Kielillä puhuva ei näin puhu ihmisille, vaan Jumalalle. Kukaan ei ymmärrä häntä. Hengen valtaamana hän puhuu salaisuuksia. Oli siis kysymys rukouskielestä. Mielenkiintoista. Ja nyt vain herää se kysymys, että totta vai tarua? No, minä sanon, että totta. Ja niin kuin jo sanoin, tätä tapahtuu kaikkialla maailmassa tänä päivänä. Ota itse selvää. Aloita se selvä ottaminen vaikka lukemalla apostolien teot ja vaikkapa sitten tuo ensimmäinen korintolaiskirja. Niin olepahan saanut jo tietoa aika pitkälti. Mutta jatketaan. Oikein mukavaa viikonloppua sinulle. Moi.